Koulu vielä 50-luvun puitteissa. Se ei kuulunut tyyliin. Ja Tome, että hillitsi ennätyksen. Thank you.
vaadinpan niitä on paperin. Sanotaan näistä hommista. Mutta kiitoksia Joopetta ja käykääpä ihan... Joo. Hiekkaa. Tai se, että jos kuorma-auto on... Vähän kaikkia muuta vastaavaa, niin tuolla... Ja 135 matteja tervetys on liitti tähän maailman eniten valmistettu traktorityytti. Perään sitten matteja tervetys on 165. Tässä multipower lisävarustus yhdistelmänä. Ja sitten perään eri mittakaavaa. 50-luvun puolivälissä myyntiin tullut valme 20-kinen. Terveisiä Tourulan testalta. Ja siinähän on Valmetin oma niittolaite. Seuraavaksi ensimmäinen design. Valme 361. Ja tuo sitten jo varmisti sen, että Valmet oli yksi kolmesta suuresta traktorimerkistä Suomessa. Ja seuraava Valme 8. Tämä on kaikista Valmeteista vähiten Valme. Siinä on yhtä aika paljon muiden tuotantoa. Seuraavaksi idän ihme. Täystuho kutsumanimen saanut. Kääntöohjaamotraktori DT-14 Neuvostoliitosta. Aikanaansa halvin tarjolla ollut traktori Suomessa. Perään sitten Pikku Deutsch, länsaksalaista, aikanaan Suomen koneliikkeen maahan tuomaa mallistoa. Ereys, minä katsoin vaan väriä. Tämä oli Jalkaijer, eli professori Forsen suunnittelema kansantraktori. Ja sitten ihan oikeasti oltu se nimeä kantava. Pikkumalli, yksi literin juniori ja perään sitten supermissä, missä sylintereitä on enemmänkin. Punaisia avokorossa ja liikenteessä, vaikka ei mitään miljonäärien kokous olekaan. Seuraavaksi kuitenkin toi. Ja nyt minä en edetty. Tuo on toi. Länsaksalainen. Siinäkin oli näitä versioita saatavilla yhdessä neljään pystyn valinnan mukaan. Oman aikansa jättiläinen Matsei Versus on 1150. Edustaa amerikkalaista Matsei Versus tuotantoa. Ja suurtraktoreiden tarjaa sitten Suomessa poikkeuksellinen tapaus. Matsei Versus on 1200. Ei kuulu tuonne maataloustraktoreiden kategoriaan oikein. Mutta tuokin oli sinne omaan aikaansa harvinaisia mielohjattuja laitteita. Sillä aikaa tulla sitä lastenauto-yhdistelmää. No mitä kun auto ikäänkin tai joutui kolariin ja siinä kuitenkin jotakin veljää jäi ja muille piti tekstiä täyttä, niin sitten se traktori. Tuo vihreän kaunostaren vuosimalli voisi ilmoittaa 1928, koska suuri osa sen opista on 28K-A-mallista. Sinne sitten meni oman aikansa suurtraktori, se taisi olla varmasti M, takaa en ihan ole varma. Ja leikkuupuimurit
olisi kieltä, nyt tulee traktoreita. 60-luvun puolivälissä markkinoille tullut ja tämän vuoden teemaa edustava uuden Ford-traktori sarjan toisen suurin kappale on 4000, jota tarjottiin yleiskoneet sekä maa- että metsätalousyrittäjille. Ja tässä on nyt sitten toimintakykyisenä tuo direktouskiili vai järjestelmä, ja se oli näitä Fordin suuria mainosvaltteja aikanaan. Suomalaiset eivät niin äkkiä oppineet käyttämään sitä ja uskoivat vehkeet. Sen takia tuo Selectors Speed ei oikein heti päässyt yleistymään. Ja Selectors Speed Fordin jälkeen sitten poikkeustapaus, kanadalainen Fox. Näitä piti tulla Suomeen ja maahantuojana oli ollut valmiina Suomen autoteollisuus Oy. Eli kysyn valmistaja, se ilmoitteli jo virallisesti eri paikoista, että näitä kossuttajia tulemaan, niitä ei vaan sitten tullut. Se oli sitä tuontisäännöstelyn aikaa ja tuontisäännöstelyä ei verunut kossuttien tuontiin. Vuoteen sikäli, että Fiatin timanttisarjan markkinointi alkoi tuo 1965. Tuossa eilen jo olleet puhetta siitä, että olisi kuulukseen puheista tulee välillä aiheuttaa kuulukseen ihmisiä huolestanoja, niin se kertoo siitä, että mä oon Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin ja minä kutsun näitä nuppien traktoreita luvuntajista. Kyllä muuallakin. Nuhtihan se oli paljon tavallisempi nimi kuin nuhti. Ja nuhti oli semmonen lempa, että tämä nyt on tuoreempaa. Täällä on 460, mutta silloin kun nuhti tuli, niin ihan maataloudella ammattilehdistäkin ihmeisesti, että mahtaako Suomessa olla tarvetta noin vahvoille traktoreille. Sitten mennään ruotsalaisittain. Eli kun siellä oli tehtaiden fuusioita ja yhtiökauppoja, niin silloinhan muodostui konekokoelma Volvolle. Ja tämäkin traktori on semmoista tapausta, että kun tämä on nyt punainen, niin tämä on Volvo. Mutta jos ihan samanlainen traktori sattuu tulemaan vastaan vihreänä, niin silloin se merkki olisi Bullinger Munster. Mutta tämä on uusia esteitä kuitenkin. Tuossa seuraavallekin on sitten tuo kiinni, että niin tai niin muuten se on. Kerrotko vielä kun samassa näitä kuulua? Britteen saarilta, eli Englannista, mutta olisikohan siinä vielä niin, että tässä on, mutta skotlantilaisetkin osuutta asiaan tästä nuhtiltista. Meidän näkökulmasta sehän on oikeastaan ihan sama, että mistä tämä englantilaisia ne on, mutta tuota siellä tekoseudulla taidetaan olla tarkkoja, että mikä on englantia ja mikä skotlantia. Näin minä muistelen itsekin siellä Skotlannissa käyneenä ja näistä traktoreista keskustelleena, niin ollaan hyvinkin tarkkoja, mitä on. Mutta David Brown on sitten vähän isompaa kalustoa seuraavaksi. Ja tämä on sitten jo Case David Brown. Kun Suomessa tapahtui iso muutos, kun veroautoliike sai tarpeekseen siitä, kun David Brown traktorin osamaksu eräksi tarjottiin 30 sikaa. Eikä tuota autokauppaa oikein katsomaan aiheelliseksi jatkaa tällä sikaa linjalla, niin jätettiin uusimatta edustussopimus. Ja sitten David Brown jäi vähän niin kuin heitteille ja piirimyjäliikkeet sitten muodostivat oman myyntiorganisaation, joka otti nämä valkoiseksi muuttuneet David Brownit.
tuottiin. Mutta maailmalla oli tapahtunut se muutos, että David Crown -yhtymän tai konsernin traktoriliikepuoli oli myyty amerikkalaiselle Keitille. Ja siihen tuo värimuunnos sitten perustui. Ja seuraavaksi tätä on tulosta vielä klassista. Perku, linjaa edustava, mutta sen viimeinen kimmalle ei jää. Ehdotus on 3-3. Ja nyt sitten oikein ylpeitä rauta- ja petrooliasiakkaita, jotka pääsivät aivan paraati mukaan tästä ajelusta Mörkömajorin vetämänä. Perään sitten taas Matti Perkuson muotoilultaan sitä alkuperäistä Perku-linjaa. Tämä on kuitenkin ranskalaisversio. Niitäkin Suomeen tuotiin, vaikka ei niitä niin kovasti haluttu, mutta kun ei se englannista ihan aina saanut tarpeeksi. Se kyllä tuotiin Ranskasta. Tässä heittää ihan noivaan mitä vuosinomia tai vuosikymmentä vuotta vastaan. Niin. Kerro vielä yleisölle se, että miksi näistä tarvitsee.
selvä. Näitten isojen kolojen kanssa ryhtyjen käyttö liikui siihen, että kurpan kone pajalla oli suunniteltu ja ruvettiin tekemään semmosia pieniä tähtöä pieniä, mutta koittu maataloustraktorin mittaluokkiin kuuluvaa salaoja koneet. Ja nämä matakoneet sitten sykkäyttyvät isot rytkyt ja niitä ei enää sitten kenkään mieleen tullut hankkia. Yhtään loimaa tai loimaa yhtään. Suurista traktoreista vielä sen verran, että kun täällä ostajaa vaan, kyllä ne piti erikseen juttuina kyllä aika hyvin. Kyllä se parapa ja päivä täyteen tulee. Thank you.
välineistöltä konepaikasta, eli peiliä ja renkaita siellä. Siellä on ja nyt kannustusta vaan heistä tarjoutuu ihan selvästi. Ei pieniä paineita vaan tulee tästä kuulutella. Thank you.
Thank you.